Tervetuloa mummon käsityökaapin seuraan. Nyt on sukka siinä vaiheessa, että tehdään tämmöinen ristiin vahvistettu kantapää. Se on aika sievän näköinen, kun siitä tulee tämmöinen kennomainen kuvio tähän, niin se on oikein tommonen niin kuin hieno sitten. Mä valittiin tähän kantapäähän nyt tuon vaaleanpunaisen värin sen takia, koska mulla viheriä on vähempi kuin tuota vaaleanpunasta, että riittää varmasti loppuun asti. Mutta on nyt tämän ensimmäisen tehnyt, niin siitä näkee tuon kuviomallin, niin se on kyllä nätti tämä. Ja helppo tehdä, ei ole sen vaikeampi kuin se normaalikaan. Elikkä aloitetaan sillä, että mä oon katkaissut tämän viheriän langan ja nyt kun nämä silimukat laitetaan tälle samalle puikolle, nämä kaksi takimmaista, ensimmäinen ja neljäs silimukka, kun on neljäs kuottu loppuun, niin ensimmäinen, eikä kun on puikot, ensimmäinen ja neljäs puikko, niin nyt tämä ensimmäinen puikko sitten laitetaan tälle neljännelle puikolle samalle. Ja nyt mä päättelen samalla tämän viheriän langan pois niin, että mä pidän sen niin kuin tuossa ensimmäisenä sormella ja sitten mä alan kutomaan niin, että mä kudon tästä oikeaa vaan ylös ja sitten täältä alakautta ja sitten yläkautta ja alakautta ja sitten yläkautta, alakautta. Näin teen tämän sitten näin teen tästä tämän melkein loppuun asti yläkautta ja alakautta ja yläkautta. Ja sitten se jo riittääkin, se jätetään tuonne odottamaan ja sitten kudotaan vaan oikeaa tämä loppuun asti tästä. Näin. Nyt ne on täällä yhdellä puikolla sitten nämä kaikki silimukat. Tuossa ohjeessa oli, että nyt pitää kaventaa 3 silimukkaa sitten täällä matkan varrella, niin mä yleensä sitten tasaisesti kavennan, eli alussa, keskellä ja sitten tuolla lopussa. Ja nyt kun on tämä nurjakierros, niin tämä nurjakierros tehdään ihan vaan tavallisesti nurjaa, mutta mulla on tyylinä se, että mä teen tähän aluksi aina 2 oikeaa silimukkaa sekä oikealla että nurjalla, niin tästä on sitten helppo ottaa nämä puikolle nämä silimukat ja sitten tulee siistin näköinen tuosta reunasta, sieltä ei jää turhia rakoja ja se on tiivis, niin sen minä teen aina ohjeesta poiketen tällä keinolla, jonka mä oon opetellut, eli aina 2 oikein. Ja sitten tämä kierros tehdään kokonaan vaan tällainen nurin, ja kun tässä piti nyt ne 3 silimukkaa kaventaa, niin mä kavennan sen yhden tuolta, eli nurin 2 silimukkaa vaan yhteen. Sitten vaan nurjaa, tämä nurjakerros. Ja tässä ristiin vahvennetussa kantapäässä, niin tehdäänkin aina näin, että nurjalla kaikki silimukat kudotaan. Ja sitten mä näytän, miten tehdään tuolla oikealla puolella, mutta tää on nyt niin kuin, että kokonaan vaan nurjaa. Sitten täältä. Näin. Se menee sinne loppuun asti. Tuolta. Niin, sitten piti se, no se ei täällä kantapäässä niin tarkkaa ole. Mä jo unohdin se, että piti kaventaa ne silimukat. Mä kavennan ne täällä. Ei tuu sieltä näkymään sieltä kantapäästä missä kohtaa ne kaventaa. Ja sitten taas kun on 2 viimeistä silimukkaa, niin ne tehdään nyt taas oikein. Oikein ja oikein. Ja sitten käännetään työhön. No niin, eli se, mä pari kierrosta tuohon tein, mutta nyt sitten ristiin vahvistettu kantapää, niin tämä vaan aloitetaan nyt niin, että 2 aina oikein tehdään tuo reunasilimukka tässä mun hommassa. Sitten otetaan neulomatta 1 silimukka ja neulotaan.
neulomatta, neulotaan, neulomatta, neulotaan, neulomatta, neulotaan. Tämä koko kerros tehdään näin. Neulomatta, neulotaan, neulomatta, neulotaan, neulomatta ja neulomatta ja neulomatta ja neulomatta ja neulotaan ja taas sitten oikein nuo reunasilimukat. Niin tästä nyt näkee nämä, kun alkaa muodostua nämä reunasilimukat, josta saadaan helposti sitten poimittua nämä kantapää reunasilimukat niin, että ei tule löysiä reunoja, ei tule reikiä, ei mitään, kun se on näin tehty. Ja se on siistin näköinen tuosta tuo lähtö. Se ei repsota mihinkään eikä tule mitään siitä, vaan se aina pysyy siistinä se alku siitä. Ja nurjakerros tehdään ihan vaan nurjaa joka silimukka. Ja siinä saa ollakin sitten tarkkana, että ei tipu, no mulla sitten tippu täältä näitä, mutta mä saan ne kyllä sitten sieltä poimittua takaisin. Niin, eli nurjakerros 2 oikein taas tästä, niin saadaan se tuo reuna siistiksi. Ja sitten koko kerros vaan sitä nurjaa. Ja saa olla tarkkana tässä, että ei tipu nuo silimukat, kun se tuo toinen silimukka on aina vähän tuolla niin kuin piilossa toisen alla, kun se on otettu neulomatta, niin se jää pikkusen tuonne niin kuin alle. Niin siinäpä mulla noin niin. Nurin vaan jatketaan koko kierros. Ja tässä toistetaan kahta näitä. Oikealla tehdään tietenkin aina oikeaa ja nurjalla nurjaa, mutta aloitus aina vaihtuu siellä alussa, että otetaanko se neulomatta vai neulotaan. Niin se joka toinen kerta toisella lailla. Niin silloin se muodostuu tuo nätti kuvio tuohon ja se tulee se ristiin vahvistettu. Ja sen näkee tästä aina, kun tämä lanka menee näin suorana, niin tämähän on otettu täällä neulomatta tämä silimukka, mikä täällä menee nyt sitten. Niin siitä voi tarkistaa ennen kuin kääntää tämän työn, niin tässä menee tämä langanjuoksu, niin se on otettu toisella puolella neulomatta. Niin nyt kun me aloitetaan se kierros, niin sitten me neulotaan se. Se on sen vuoro sitten. Ja taas oikein nuo oikean puolen silimukat. Ei kun viimeiset reunasilimukat. Sitten taas oikein 2. Ja nyt tämä oli viimeksi neulomatta, niin nyt tämä neulotaan. Neulotaan ja neulotaan ja neulomatta. Neulotaan, neulomatta. Neulotaan, neulomatta. Neulotaan, neulomatta, neulotaan, neulomatta, neulotaan, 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 neulotaan ja neulomatta, neulotaan ja neulomatta ja 2 viimeistä taas oikein. Niin nyt meillä on tästä, pystytään laskemaan näitä, että 1, eli tämä on aina 2 kierrosta sitten, kun tulee tämä tähän, niin 2, 4, 6, 8, ja nyt kun lähdetään takaisinpäin, niin sitten on 10 kierrosta. Ja näin muodostuu tämä pinta, kun joka toinen lähdetään sillä neulomatta neulotaan aina erillä se alku, se kierros menee sitten niin kuin päällekkäin ristiin toisen kanssa, niin siitä tulee tämä ristiin vahvistettu kantapää ja tämä on kyllä nätti. Jos ei pysy niissä mukana näissä, että millä pitää aina aloittaa, niin se voi vaikka paperille laittaa ylös tässä neuloessa, niin sitten pysyy, että joka kerta vaan laittaa, että nyt lähin sillä ja sitten seuraavalla kierroksella muistaa taas oikealla puolella, että millä on se lähtö siitä. Mutta näin saadaan tämä sitten tuonne
tuonne tehtyä ja tulee kivan näköinen. Mä kyllä tykkään tästä ristiinvahvistetusta. Sitten tulee niin nätti tää pinta. Niin on oikein kivan näköinen.